Paskasavia, mä haistelen paskasavia. Uudestaan mä haistelen paskasavia. Ei vaikka. Tiedätte, se on semmonen hyvä puoli tässä, kun siis mulla on vieläkin joku tämmönen, en mä tiedä, joku covid-jälkioire tai jotain sellainen. Mä en oo about puolen vuoteen haistanut yhtään mitään. Ei vaan vittu, hajuaiste ei toimi. Ja se on niinku erittäin iso siunaus tämmöiselle kuin paskahaavia. Paskasaavia tuodaan nenän eteen ja tänään meillä onkin tämmönen pikku vilmi kiitoksina sitten lahjoittajalle, eli siis jos en nyt ihan väärin muista, siitä oli vähän Discordillakin Videospacella keskustelua, niin jos en ihan väärin muista, niin tää taisi olla Osin Los Angelesin lahjoittama. Korjatkaa ihmeessä, jos olen väärässä, että niin kun, oliko tämä Osin Los Angeles tämän lahjoittaja, koska se ei ainakaan tainnut olla toi Super Heavy Mursu, koska hän niin itse sanoi kyllä, mutta pointti on se, että unboxasin leffoja ja sieltä tuli lahjoituksena tämä tämmönen Green Lantern elokuva. Ja tässä lukee, että tästä paskasaaviin. Eli kai mun nyt täytyy tehdä sitten tämä paskasaavitus kyllä. Ihan oikeasti katselin tämän elokuvan. Siis vittu, jumalauta, että mä katoin tämän ihan oikeasti. Siis 2011 vuoden elokuva ja sen on ohjannut semmoinen kuin Martin Campbell. Elikkä siis mies, joka on ohjannut GoldenEye ja sitten ton Casino Royale. Eli kaksi yleisesti kohtalaisen arvostettua Bond-elokuvaa, ja munkin mielestä molemmat on oikein hyviä Bond-elokuvia. Ja tää on semmonen elokuva, mikä ei yleisesti kauheasti niin kuin arvostusta nauti kyllä sattuneesta syystä, niin nyt menin sitten pistämään tämän levisoittimen ahnaisiin sisuksiin, ja aloin tunnistelemaan sitten siinä, että mikä tässä voisi mättää. Ja kyllä tässä mätti aika monikin asia. Itse asiassa tähän alkuun pitää sanoa, siis mä olin niin tyhmä, siis mä luulin, että tää on se niin kuin Green Hornet, siis se Bruce Lee-homma, mikä alun perin ollut. Sitten mä aloin katsoa, että vittu, wait a second, että hetkinen, mikä se Green Hornetti sitten on? Sitten samana vuonna ilmestyi Green Hornet-niminen elokuva, jossa näyttelee Seth Rogen, eli remake tästä, ymmärtääkseni tästä Bruce Leen hahmosta, tai siis hahmo, Green Hornethan oli siinä TV-sarjassa, tai siis Bruce Lee-hahmo ei ollut Green Hornet, mutta se näyttelijästä katoo siinä. Niin siitä tehtiin sitten niin kuin 2011 vuonna leffa. Ja enkä kyllä yhtään ihmettele, että nämä niin kuin vähän vaikuttaa samanlaiselta. Siis se, mun mielestä se Green Hornetin se kansikin on, no luonnollisesti siinä on paljon vihreätä siinä kannessa. Sekin vaikuttaa vähän samalta, joten mä en nyt anna itselleni vähän armoa tässä typerässä virheessä, mutta niin kuin, tietäkää se, että niin kuin, älkää sekoittako tätä Seth Rogen elokuvaa. Nimittäin tässä filmissä näyttelee tämä kyseinen ilopilleri nimeltä Ryan Reynolds, ja sehän taisi olla siinä Deadpool-elokuvassa, ja mun täytyy sanoa, että siis mä en kauheasti tykkää Deadpoolistakaan. Enkä mä kauheasti tykkää kyllä Ryan Reynoldsista, että heittäkää joku hyvä leffa, missä Ryan Reynolds on, niin mä voin sanoa, että oliko se hyvä vai huono, mutta niin kun muista, mä en nyt yhtäkkiä saa päähäni, että mikä se voisi olla. Tää jotenkin tuntuu jotenkin niin geneeriseltä, ja vittu, mä tuun toistaan tätä sanaa paljon, geneeristä. Geneerinen tämmönen niinku, tiedätkö, white boy sankarihahmo, mikä aina vähän heittää vitsiä tällä. Mutta oikeastaan mä vähän yllätyin, tässä elokuvassa tää ei heitä paljonkaan vitsiä, tää Ryan Reynolds sitten kyllä. Siis mä en oikein tiedä, mitä tää elokuva edes niin kuin haluaa olla. Haluaako tää olla semmoinen kevytmielinen lasten seikkailu vai haluaako tää olla semmoinen Dark Knight-tyylinen synkkä filmi? Tää on hirveän niin kuin all over the place koko ajan niin kuin tää elokuva. Tää ei niin kuin tiedä, mitä se haluaa, minkälainen se haluaa olla. Ja siis se on niin kuin tosi häiritsevää, kun sä alat katsoa tätä. Muissa rooleissa tässä nähdään semmoinen kuin Blake Lively, se on vissiin se muija, Peter Sarsgaard, oliko se joku näistä vittu CGI-äijistä? Joo, vittu tässä on CGI. Sitten oli Tim Robbins ja Angela Bassett. Ja sitten ehkäpä elokuvan parasta antia oli ihan ilman muuta Mark Strong. Se on semmoinen kaljupää pitkä äijä, ja siis se on paljon hyvissä sivurooleissa. Mä en tiedä, onko se kauheasti ollut niinku lead-rooleissa hirveästi, mutta se on aina vähän semmoinen näyttelijä, tämä Mark Strong, että kun se on leffassa mukana, niin se jaksaa jotenkin vähän niin kuin kohottaa sitä niin kuin koko leffaa pikkusen ylemmäs. Tosin tässä tilanteessa se ei ollut kauheasti mahdollista, mutta sanotaan, että okei, kyllä se ehkä niin kuin se on yhden niin kuin, vittu 10 senttiä, 10 milliä.
mikromilliä, niin sai ehkä tätä vähän nostettua. Mutta anyway, tämä elokuva kertoo siitä, kun on näitä jotain, satana, joku Green Lantern Force avaruudessa. Ja sitten joku lauma Green Lanternsia menee avaa jonkun haudan, jossa on joku tämmönen ikivanha pahuus, semmoinen satanan paskapilvi, semmoinen savupilvi sit, mikä niin lähtee sieltä sitten planeetalta ja alkaa sitten repimään kaikista olioista sitten elinvoimaa irti, ja sillä on tarkoitus sitten hävittää varmaan kaikki elämä maailmankaikkeudesta pois. Ja ainoastaan tämä Green Lantern Force sitten pystyy vastustamaan tätä. Ja kuinka ollakaan yksi näistä Green Lantern Force-porukoista, niin yksi niisten edustaja lentää maapallolle sitten vahingossa ja haavoittuu. Ja sitten se tippuu sen alus sinne jokin järveen, joku suo. Ja sitten paikalle saapuu tää tämmönen vähän epäonninen ja tämmönen vähän rämäpäinen lentäjän poika, olin lentäjän poika, niin pääsee sinne alukselle ja sitten se sanoo, että joo, että mä kuolen kohta, siis tää Green Lantern Force äijä sanoo, että mä kuolen kohta, ota tästä sydän ja ota tää mun sormus ja sitten ota tää lyhty sieltä ja vannon vala ja tällä. No, niin se sitten tekee ja pum! Kuinka ollakaan. Se saa tämmöisen vihreän univormun sitten päälle ja sitten siitä tulee tämmönen vihreä lyhty. Siis vähän vitun lapsellinen filmi niinku. Siis tää on niinku... Siis... Tää niinku... Tiedätkö onks tää niinku 5 vanhan niinku kirjoittama tää koko idea? Okei, mä oletan tää on DC Comics. Tää perustuu varmastikin johonkin niinku sarjakuvaan. Mutta siis niinku vittu mitä hevon paskaa. Niinku mä en lukisi niinku sivuakaan tämmöstä niinku. Ihan paskaa tämä. Ja siis tää on niin vitun geneerinen, kliseinen. Sä oot nähnyt tämän saman tarinan niin kuin vaikka kuinka monta kertaa. Missään vaiheessa tää ei etäisestikään pystynyt yllättämään mua. Sen jälkeen kun tää saa tää äijä, tosiaan vitun... Kuka vittu? No Ryan Reynoldsin esittämä hahmo saa nää Green Lantern voimat. Sitten se vahingossa lentää sinne Green Lantern tukikohtaan avaruuteen ja siellä sitä aletaan sitten vähän kouluttaa ja tietenkin se ei ekana osaa mitään ja sitten se joutuu vähän lunastamaan itsensä ja todistaa sitten, että minä olen Green Lantern aineesta ja ihmiskunnassa on aineesta tällä ja sen kouluttajana toimii sitten semmoinen iso muskeliäijä ja sitten tosiaan tämä Mark Strongin esittämä tämmöinen yksi näistä Green Lanternseista, joka on vähän erittäin skeptinen sitten tätä Ryan Reynoldsia kohtaan, mutta kyllä ne sitten luonnollisesti löytävät yhteisen säveleen ja sitten lopussa sitten ottavat mittaa sitten tästä pahasta pilvestä sitten, joka on saapumassa maahan sitten imemään ihmisten elinvoimat ja näin ollen jotain kautta sitten pystyvän niittään tämän Green Lantern Forcein pois pelistä, jolloin sitten sitä ei sitten jää mikään enää estämään maailmankaikkeudessa sitten joo. Tää on se juoni ja tää on joo, siis niin kuin sanottu, tää on niin ennalta arvattava, niin kliseinen ja niin miljoona kertaa nähty, että oikein alkaa heikottaa. Tää ei tarjoa absoluuttisesti yhtään mitään. Ja sitten tässä on vielä tää ongelma, vittu kun tää on niin all over the place. Tää välillä on semmonen yrittää olla hauska ja välillä tosi synkkä. Ja mä en tiedä, mitä siinä, siis mikä se, tää ei osaa valita sitä tyylilinjaa. Että mä en tajua, että Martin Campbellikin, joka niitä Bondeja ohjaa, niin voisi kuvitella, että se tietää, että about mitenkä tehdään tämmönen sujuva, soljuva elokuva. Mutta tuntuu siltä, että ehkä studio on sanonut siinä, että hei, kuule, sä teet nämä asiat, mitä me sulle luetellaan, ehkä mitään muuta. Että se pitää olla just sellainen, miten me sanotaan. Joo, ja hommataan tänne koeyleisönäytös sitten, että testiyleisö saa päättää sitten, miten tätä muutetaan ja tällainen vittu. Ja sitten tää on vittu ruman näköinen elokuva. Siis sillä että no CG on nyt mitä on, ja mä pystyn ehkä sietämään paskaa CGtä, mutta kun tuntuu, että tämä visuaalinen tyylikö on vähän all over the place. Nämä vittu vihreitä ja ne näyttää rumilta, ja sit siellä näyttää erilaisia alien-rotuja, ja niillä on typerästi isot päät. Semmoinen vanhan ihmisen iso pää. Ne on tosi tyhmän näköisiä, tosi vähän tämä häiritsevää, tästä Nightmare Fuelin näköistä tällä. Ja sitten kaikki muukin alienit, ja se alien kaupunki siellä, niin se on vaan visuaalisesti tosi tylsän näköinen. Ruma. Yksinkertaisesti ruma, se on se paras sana, mitä mä voisin kuvailla tätä elokuvaa. Ja okei, tässä elokuvassa on ehkä vittu
loppuun on ängetty periaatteessa kaikki niinku tää niinku toiminta ja juonen käänteet tällä. Ja siis siinä vaiheessa mä olin jo sillä, että voi vittu, että niinku, mua ei kiinnosta tää filmi niinku, ei yhtään pätkää. Sieltä tulee se satanan pilvi, tulee sinne joku suurkaupunki ja siellä se alkaa imeä niitä ihmisiä tällä. Ja sit sieltä tulee Green Lantern, alkaa ammuskea vittu, säteitä suoraan käsistä ja tällä kaikkea räjähtää. Kaikkea tapahtuu, mutta millään ei ole mitään painoarvoa. Se on niinku se mun vittu pääasiallinen ongelma. Tää on just tätä vittu DC-paskaa, vittu Marveli DC-paskaa. Yhtään tästä niinku vittu samaa paskaa. Paskaa millä ei mitään niinku painoarvoa missään missään osa-alueella. Mikään ei tarkoita mitään, millä ei mitään väliä. Mä en tiedä, siis jos sellainen savupilvi tulee New Yorkiin, sanotaan näin, se oli New York, mä en muista mikä kaupunki se oli, ja se imee sieltä niin kuin ihmisten sieluja sisään, niin vois kuvitella, että se niin kuin pystyy ainakin tuhansia ihmisiä niin kuin tappaan siinä, niin kuin, vaikkakin ne tuli sinne kohtalaisen pian apuun sinne, mutta niin kuin, joo, tässä ongelma on siinä, että tässä ei näytetä mitään, niin kuin, siis ehkä pari ihmistä näytettiin siltä, niitä lähti se, niin kuin se joku sielu sieltä niin kuin sisältä tällään, niin ehkä se oli niin kuin se ainoa, mitä tässä oli. Tässä ei missään vaiheessa tuu sillä, että oi vitsi, malauta, että mua jännittää, malauta, selviää, miten se voi selvitä, se on nyt niin alakynnessä, miten se voi selvitä, tässä ei ole mitään yllättävää, sieltä se vaan heittelee, niin kuin, se justiin se Green Lantern Force on sillä ilmeisesti kun sä heilutat kättä tällä, se joko ampuu niinku lasersäteen, tai sitten se voi jopa niinku taikoo itselleen säteen konepistoolin. Niinku. Eikö se olisi tehokkaampaa ampua näitä säteitä? Niin, mutta niinku siis pointti on niinku siinä, että niinku periaatteessa tämä Green Lantern voi tehdä ihan mitä vaan. Sillä ei mitään vaaraa missään vaiheessa, se ei ole missään vaiheessa alakynnessä. Kukaan sen lähimmäisestä ei muistaakseni ole missään vaarassa. Jos oli, niin mä oon niinku zone out niinku kauan sitten jo. Ei todellakaan, ei jatkoa. Siis vittu 1 tähden paska. Tää oli, vittu täällä oli tää vittu New Mutants. Mun on vaikea valita, että kumpi näistä oli aneemisempi elokuva, tää satana Green Lantern vai New Mutants. Mä jopa ehkä sanoisin, että tää oli parempi, kun tää oli lyhyempi. Muistaakseni tää oli vaan joku niinku, tiedätkö, 90 minuuttia. Joo, 94 minuuttia. Tää oli vittu 2 tuntia vähän päälle. Ja joo, mä kattelin, totta kai mä luonnollisesti katselin Extended Cut, mikä on sitten se 9 minuuttia jotain pidempi sitten. Ja, ilmeisesti siinä on jotain erilaista. No siis onkin jotain erilaisia kohtauksia, mutta mä en nyt tutkinut, että mikä se on erilaista. Jos mun pitäisi veikata, että mitä tässä on lisätty, niin se saattaisi olla se alku, missä tää Ryan Gosling, Reynolds on sitten sellainen niin kuin killinen ja sen isä kuolee siinä onnettomuudessa. Mä veikkaisin, että se on semmoinen kohtaus, mikä olisi niin kuin lisätty siihen sitten alkuun, koska sitä kohtausta näytetään niin kuin takaumissa sitten myöhemmin sitten, että niin kuin, voisiko se olla sellainen, että se on niin kuin pidennetty sitä osa, mutta en tiedä, eikä ihan kauheasti kiinnosta kyllä, että ei todellakaan, että näin. Ja mun on tosi vaikea uskoa, että tämä elokuva on maksanut $237 miljoonaa. Niin vittu, että se on tosi niin kuin kallista se green screen aika. Että siis suurin osa tästä elokuvasta tapahtuu green screenin edessä. Ne on siellä avaruudessa, se on green screenia. Sitten ne on siellä lopussa suurkaupungin taistelussa, se on green screenia. Mutta kai se sitten on niin, että toi tietokoneanimaattorit ja kaikenlaiset visuaaliset post-production henkilöstä niin maksaa vaan niin sikana. Tai sitten joku on vetänyt vitusti välistä, koska niin kun, se on niin kun mun mielestä se ehkä niin kun se tärkeämpi syy tässä jo. Tää oli hirveä floppi, tai siis vaikka tää nyt varmaan omilleen pääsi, ja varsinkin Blu-ray ja DVDn ansiosta sitten niin päässyt omilleen, mutta niin kun tää ei todellakaan niin kun ollut semmoinen hitti, mitä studio tästä toivoi. Warner Bros. Scrappasi sitten tulevan Green Lantern 2 elokuvaan sitten, että kyllähän tämä loppu tässä vähän jättää siihen, tiedätkö, että niinku, joo, kohta tulee, kuule, tämä on niin vitun kova leffa, että kohta tulee lisää jatkoa, koska kaikki rakastavat Green Lanternsia ja tässä on vielä paljon tarinaa, mitä kertoa sitten jo. Rumat efektit, paskan näköiset efektit, ja Ryan Reynolds ei ole mitenkään hauska, eikä kukaan muukaan tässä kyllä kauheasti, mitään niinku huumoria tässä ei ole kauheasti kyllä, ja semmoisia niinku typerä romanttinen hetkikin siinä, kun ne lenteli, tai se lensi sen ikkunan taakse sen muija. Ja niin kuin sanottu, tää on just semmoinen niin kliseinen elokuva kuin vaan voi olla, että niin kuin, vaikea edes kuvitella, siis semmoinen edes henkilö, joka tykkää sariksista, eikä yleensä kattele paljon leffoja, edes sekään, nuori killi,
ei sekään varmaan saisi tästä yhtään mitään. Tää oli paska, 1 tähti. Ihan aidosti paska, siis niinku edes hauskalla tavalla paska, niinku, kuten esimerkiksi aina mä vertaan Tom Cruisen mummiin, niin se oli ihan hauskalla tavalla paska, mutta tää oli vaan niinku puiseva paska ja tylsä paska, hevon paskaa tämmönen. Onks tää sun mielestä paskaa? Kerro se kommenteissa. Mä en nyt enää puhu tästä mitään, koska tää ei enempää yhtäkään sanaa ansaitse enempää. Moro!